Hyvä hei, tietokoneista kiinnostuneet tytöt ja pojat. Tai jos et ole kiinnostunut tietokoneista, niin heipä hei silti. Tai jos et ole tyttö tai poika, niin heipä hei silti. PC Building Simulator. Tämä on tällä hetkellä ihan demo-vaiheessa tämä peli. Tai jos tätä peliksi voi sanoa. Ja koska siellä on kuitenkin joku mun kirjoittelemassa, missä saa ja paljon maksaa, niin linkki ehkä on alhaalla. Tämä on tällä hetkellä siis täysin ilmainen. Luulen, että tämä on aika pitkään ilmainen. En ole peliä testannut, että me ollaankaan, joten mennään lähtemään. Tutorial on näköjään ainut vaihtoehto. Uramoodi on suljettu pois. Options. Well, miksi täällä on resoluutioasetukset täälläkin, vaikka ne tuolla alussa. Fantastic. Kaikki vaan täysillä. Kyllä. Okei. Mihin hävis nyt? Valikko. Voi reikäleipä. Valikko hävisi, piti käynnistää peli uudestaan. Tutorial. Mennään siitä eteenpäin, koska on vaihtoehto. En jaksa lukea tämän ääneen, saatte lukea itse, jos haluatte, mutta I-nappulalla päästään ikkuna kiinni, eikö inventory, ikkuna kiinni. No joo, se, joo. Inventoryssä on ne osat, mitä voidaan käyttää, ja teillä saadaan tämä ikkuna, ja kuulla loppuu. Kuulla loppuu sitten peli. Right. Päin pitäisi kulkemaan. Hienoa. On... Valot ei toimi. Ovi ei toimi. Apua. Täällä ikkuna nyt tulee klaustrofobia. Kasetteja. Mittanauha. Täällä on joku vähän uudempi tietokone, joku Mac. Tää on varmaan ihan uusinta mallistoa. Teippiä. Kyykkyyn ei pääse. Tämä on sitten pelkästään seisova kaveri. Dellin koneita kaskuvammat malliin jättäneet tohon. Onko se Delli? Ei sinne näe. Kyllä se Delliltä kuin näyttää tuo logo. Tietokone sisällä ei ole mitään. Sähköä tulee. Platform rotaatio. Aha. Toi ämpäri pyörii tossa. Ja I-nappulalla pitäisi tulla valikko. Okei. Meillä on täällä... Me lähdetään emolevystä liikkeelle. Asus. Standoffs. Okei. Okay. Standoffsit. Eli sit se löytyy varmaankin casein puolelta. Ei. Missä on siis? Olisiko varmaankaan sinun lukee, että mitä siinä luki siitä? Tuolla standoff. Ja sitten... Standoffs. Nää pitää... tää voit zoomata lähemmäksi. Vähän sen lähemmäksi nähdään. Napsitellaan. Eli nää on ne tämmöset holkit, missä on niinku... Mihin tulee ruuvit, millä ruuvataan demolevy kiinni. Before we install the motherboard. Virtalähde ensin. Miksi pistetään virtalähde ensin? Virtalähde. Power supplies. Botsis. Io Shield. Eikö nyt löytyis? Se ei ole emolevyssä vieläkään. Okei, siis siellä ei ollut mitään. Missä on siis Io Shield? Pois sinä siitä. Tonne. You just bought. Se ei vastannut vielä mitään. Emolevy. Nostetaan täältä. Tai siis lisätään täältä emolevy tosta. Jes, sinne se meni. Uppas ku raha vanhaan rakennukseen. Tää närsyttää, kun tää tulee koko ajan tää... Noniin, tässä ei tarvitse ruuvata tässä maailmassa. Kuten näkyy, niin ne standoffit on niinku tossa ja... Tossa ne ei näytä olevan, mutta... Ne niinku tulis tonne väleihin ja niihin... Tai ne ruuvataan ruuvit, mutta tässä demoversiossa niin ei semmoisia tarvitse tehdä. Semmoisia höpöjuttuja. Prosessori. Me ottaa tänne dammin, eikö mulla nyt ole mitään oikeata? Aha, hieno animaatio oli. Install CPU, sinne menis. Probably voi pistää kiinni. Kyllä. Noin. Thermal paste, eli pistää mömmet tuohon päälle. Mä en
ihan hirveästi lue tekstejä, koska mä en osaa lukea, mutta tota... Aha, se oli yksinkertainen operaatio. Cooleri. Stock cooler. Onko se nyt ainut vaihtoehto, mitä meiltä löytyy? Prossus ei ole mitään. Cooling. Simple fun stock cooler. Se on varmaan sit se. Näytön ohjaan olisi seuraavana vuorossa. Mä en jaksa edelleenkään lukea tekstejä, koska tää on tutoriaali ja ei pääse itse sorvaamaan kuitenkaan, en ole niin kiinnostunut. Näytön ohjaan boxes. Sitten muistut. Kuinka monta kippulaa näitä saadaan? Eikö tostanut niitä vielä? Memory. Aha, täytyy ottaa klipsit auki ensin. Tää on vähän herkkä tää kamera kulkemaan. Sit se muistipaikalle, toinen muistipaikalle. Kai me päästään enemmän muistia, joten no niin, sitähän minäkin. Kaikki muistut vaan. Paljonko taas nyt sitten oli? Sanoiko tää täällä mitään tämän muistin määrästä? Ei se näytä enää niitä, se peini tuota listalta pois, nyt ei enää tiedä paljonko niitä. Mitä ne makso? Mikäs sitten? Muisti. Nyt se ei sitten. Anna mulle enempää. Joku itse päätyä loput. Kova levy. Mikä on graphical unit? Miksi tää näyttää mulle edelleen nämä osat, mitkä... Ei, mutta toisen näytöohjelta sinne laitetaan. Mä laitan sen toinenkin näytöohjelta. Herra, jossa tämähän tulee marsin tykki. Harvi, että tässä pääsi kyykkyä, pääsi klunttaa tuonne taakse. Tätä puuttuu muuten kaikki liittimet tuonne virtalähteelle. Right. Kiintolevy. Näitä saa aika monta tänne. Plots, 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 plots. Nyt kulkaa mahtuu afrikkalaiset porkkanaviljelyelokuvat tuonne. Oikein näpsäkästi. DVD-asema. Käytetään DVD-asema, vaikka tämähän on niinku ihan vaan... Ei kukaan oikeasti käytä mitään optisia levyjä enää. Näköjään ei tämäkään kone, kun ei se mene tuohon paikalleen. Tarko lisää kovalevyjä tuonne. Storage. No, ei saa enempää. Pylly. Cooling. Mihin me laitetaan tuuletin? Tuohon eteen väliin. Varmaan tuohon väliin. Ei. Tonne saadaan yksi huristelija. Pääsikää tuonne katolle. Mietäis tuota ihan vaan huvikseen eri päin. Tuohonkin saa tuulettua. Siihenkin pistetään pohjakatto. Pohjakatto. Alas tuuletin. Mietäis taakse näin päin. Mitä me sit saadaan laittua sinne vielä? Thermal paste. Meillä oli fall drive cover side panel. Loppuksi mä nyt kaikki... Tätä se ei anna pistää tätä DVD-asemaa tänne, mutta... Mut sehän on ihan oikein, eihän DVD-asemia käytä kukaan enää. Ja höpsö hommia semmoset. Simple fun drive cover. Mikäs se pitäis pistää? Tää tonne. Mut... Nythän mä en saa ainakaan sen DVD-asemana, koska se on tommonen... Tämä on jotenkin pois näyttää. Tämä ei aina pistää DVD-asemaa. Onpas meininkiä. Scout 2 Black Panel. Install Black Panel. Niin siis toi oli peräahterin, eikö siis peräahterin, sivukylki. Side Panel. Ikkunallinen. Tuohon saa lisää tuulettimia. Sitten lisää tuulettimia siihen. Mikä ne laittaa siinä nää tuulettimia? Up, down. Meillä ei jääkö osia käyttämättä, kun tää ei... DVD-asema olisi antanut laittaa mihinkään. Eipä siksi edelleenkään kukaan käytä enää CD-asemia. Change project. Press E.
Does nothing. Kyllä ne Dellin logot on vähän tyhmä kyllä. Anteeksi nyt vaan. Toisaalta jos sitä halutaan luoda oikein näköinen, niin ehkä se Dell on siellä ihan paikallansa sitten. Siellä on liittimiä. Ei nyt tuolla näkyy muuten noin, mihin pistetään virratakkelitkin kiinni. On kiva, jos näissä jotenkin saisi auki vielä uudestaan purettu tämän systeemin, mutta ei nyt näytä. Näytä olevan semmoista vaihtoehtoa, että saisi purettua. Tämmönen epelipeli oli tämä. Jään seuraamaan mielenkiinnolla sitä, josko tämä tästä kehittyy vielä. Ei tarvitse sotkea sormenpäitä verellä, kun voi ruuvalla tälle ihan vaan virtuaalisesti. Ensi kerran jotain muuta. Tai ehkä tätä samaa, jos tämä peli vaan kehittyy. Hei.